Tehdäänkö seuraava kyynärpää? Ja tämän jälkeen tulee tämä ja auki. Ja siitä. Tähän vaan vaikka tätä osiota nyt. Ota pyyrit vaan pois. Ei tarvitse vielä. Elikkä tässä näin. Nyt tehdään vaan ainoastaan tätä kyynärpää. Otetaan se ulos siitä kombinaatiosta. Niin käytetään toista kättä suojaukseen. Tehdään sillä tilaa. Eli nyt mä taas vielä hieman alaspäin. Tuun tällä. Sitten siinä auki. Eli idea tulee lyhti. Suojaus ja samaan aikaan kyynärpää. Tästä tulee tää massan siirto eteenpäin. Mä otan askeleen. Siellä mun paino eteenpäin samaan aikaan tämän kanssa. Nyt tästä pystyy avaamaan. Se avauksen katsotaan vähän myöhemmin mitä se tarkoitus on, mutta se riittää tekee tuolta. Sitten sama juttu kans. Toinen käsi tulee. Vetään tänne alas vaan. Ihan väliin. Toinen käsi. Sama liike. Voi vetää alas. Tai voi vetää ylös. Voitte vähän testailla eri tilanteita. Sitten jos tulee tämmöisiä kysymyksiä, mitä jos tulee tämmöinen, mitä jos tulee tämmöinen, niin esittäkää ihmeessä. Katsotaan mitä voi tehdä.